Ole hyvä, Kimmo. Joo, kiitoksia. Mä en käytä mikrofonia, koska muuten teillä menee järjestelmät sekaisin. Mulla on sen verran kova tää ääni. Riippumatta siitä, mitä tässä esityksessä lukee, niin jotenkin itseni tuntien se, mitä teillä on tuolla ja mitä mä sanon, on ihan eri asia, koska mä en oikein osaa pysyä aiheessa. Ja jos joku haluaa ottaa yhteyttä, niin se on etunimi sukunimi @vtt.fi ja Jari Nusikko seisoo. Eli minä olen Mäkelän Kimmo, tässä on Mäkelän Jari. Minä olen se, joka tekee näitä slideshowta ja höpisee näitä. Sitten jos mennään niin tekemiseen, suunnitteluun ja jälkikäsittelyihin, niin sitten se on Jari. Mutta kyllä mäkin jotain siitä tiedän. Älkää kysykää ihan hirveän vaikeaa, jos haluatte, niin jutelkaa Jarin kanssa. Ja nyt opetellaan tämän käyttöön. Joo, eli jos lähdetään siitä, että mitä tämä on. Minä tein tämmöisen hyvin yleisluontoisen esityksen, koska tämä tulee teille tuon Kimmon kautta jakoon. Ja sitten mitä tuossa nyt Tuomaksen kanssa ehdittiin juttelemaan, niin meillä on ilmeisesti aika paljon samoja kaavoja. Eli jos ei tästä löydy kaikki, niin sitten varmaan seuraavasta esityksestä. Täällä on tietenkin muutamia hauskojakin kohtia. Toivottavasti kuitenkin luette ne vakavat jutut. Eli niin tuossa on 3D-tulostin, joka tekee ruokaa. Ja esimerkiksi eräs espanjalainen Michelin ravintola osti näitä nyt 3. Ja niin edelleen. Suklaa oli muuten ensimmäinen materiaali, mistä aloitettiin. Nyt tehdään jo vähän kaikkea. Siellä on artisokkaa, siellä on kesäkurpitsaa, siellä on vähän kaiken näköistä hommaa. Mutta mitä tää on? Tää on aika, pitäisi lakata sanan hypekäyttäminen. Mutta kyllähän tää sitä on. Ei sitä ei voi kieltää. Ja jos mä en ihan pysy aiheessa, eli pelkästään metalleissa, johtuu varmaan siitä, että 98% liikevaihdosta tulee kuitenkin tällä hetkellä muovista. Niin tässä ei ole siis 2 osaa. Tämä on tehty kerralla. Sen nimi on silloin 1 osa, ainakin niin yliopistossa mua opetti. Ja hienoja malleja löytyy tuolta tarvittaessa Tuomakselta. Myös sain tältä Mikkelin porukalta luvan, että tuolta voi laittaa ihan milloin haluaa, niin voit laittaa ne kiertämään ja niin edelleen. Ja no, joku euromääräkin tässä voisi sanoa, että viime vuonna toi Obama oli kuullut, että tämä voisi olla hyvä juttu ja antoi $800 miljoonaa, että koettakaa tehdä jotakin. No niin ne Amerikassa tekee. Lentokoneteollisuus vetää tätä alaa aika paljon, metallipuolella varsinkin, mutta myös muualla. Moni ihminen on sanonut kaiken näköistä, mitä siinä on kirjoitettu, menikö mä liian pitkä? No kumminkin, että tämä on kova juttu ja sitten kun Kimmo antaa mulle semmoisen hieno haaste, että pistä tähän jotenkin tämä horisonttiasia, niin ei oikeastaan ole semmoista ohjelmaa suurin piirtein, mihin tämä ei jollain tavalla soveltuisi. Mä oon vaan lyönyt muutaman tommosen esimerkin, että missä kaikki on, mitä on. Ja tuossa ruokapöydässä mainitsinkin, niin siinä on Darty the Duck, jolla on tehty keinojalka. Eli homma lähti Englannista sillä lailla, että kun ihmisille, jos aletaan tekemään jotain, niin siellä on hirvittävät viranomaismääräykset, mutta eläimille ei. Ja Englannissa se on taas todella iso business, kissat, koirat, hevoset, niin edelleen. Eikä ole semmoista lainsäädäntöä. No, sitten tässä nyt puhutaan, että onko tämä nyt se 3/4 teollinen vallankumous vai ei. Voi olla. Kasvuprosentti oli tosiaan yli 30% laitteiden ja materiaalien myynnistä viime vuonna. Ja se on valmistusteknisesti paljon. Korut on esimerkki, niillä on ihan erikoiskoneet. Yllättävää kyllä esimerkiksi kullan tekemiseen tarvittavat koneet on paljon halvempia kuin jos aletaan tekemään alumiinia tai titaania. Eli tuossa on toi itse asiassa uusin, mikä mä kuulin tuolta Wölersiltä, oli tämä, että se meni yli 30% toi kasvu viime vuonna. Sitten on nämä, mitkä on varmaan aika paljon yhteisiä Tuomaksen kanssa. Eli tämä on vanha kalvo, mutta jotakin jostakin helppo näyttää, kun ei ole edes itse tekemä. Itse asiassa toi Morris Technologies ei ole enää Morris Technologies, se on nykyään sellainen kuin GE. Yleensäkin ottaen kaikki isot firmat. Äskeisessä esityksessä oli se hyvä puoli, että se oli monta minun asiakasta.
tai yhteistyökumppani, ehkä VTT-tapauksessa. Ja tämä meillä on ihan varmasti sama, se minä kuulin. Eli autot on yksi mahdollisuus, mutta niin kuin sanotaan, että ilmailu, siis uudet lentokoneet, ei varaosa bisnessiä. Esimerkiksi aikanaan, kun me Oulussa tehtiin tuohon Airbusin A380, eli niin sanottuun uuteen jumboon, tehtiin ilmajarruihin tämä menetelmäkehitys ja sitten tietenkin tehtiin niitä osiakin ennen kuin se siirrettiin yrityksiin, niin se on hyvin erinäköinen nykyään se ilmajarru. No, sitten on tämä case, eli tuossa ylhäällä tuo Jet Nozzle, se on se GE-homma. Se osti Morritsen sen takia, että Morritsella oli ainakin aikanaan 72 AM-konetta, AM tarkoittaa siis sama kuin 3D-tulostus. Niin se osti tuon yhden firman ja sanoi, että no ihan mitä tahansa teette, mutta tehkää tämä. Ja jos ne alkaa tuon tekemisen, niin ne ostaa 70-90 konetta, joiden A-hinta on 1 miljoona plus. Eli satsaus on kohtuullinen yhtä osaa. No toi kenkä nyt on tossa sen takia, se on niin hauska. Tässä muutama asia. Niin, siis jos ajatellaan VTT:nä, niin ei meidän liikevaihto niin oikeastaan niin osien tekeminen vaan yksi osa, mutta sanoisin näin, että me ja Lappeenranta ollaan sitten, kun aletaan niin puhua suunnittelusta, niin luultavasti Suomen ykkösiä ainakin toistaiseksi. Eli meillähän on ollut metallisiin tilauskoneet tuolta vuodesta 2005 esimerkiksi. Silloin meitä pidettiin puolihulluna, tosin varmaan pidetään vieläkin, mutta tämä on oma maailmassa. Ei kannata lähteä vertailemaan tätä niin kuin sorvauksen tai jonkun tämmöisten kanssa, koska tämä on vain yksi valmistustekniikka. Esimerkiksi niin muovipuolella niin mitään ruiskupuristusta me ei tulla ikinä, tai minun elinaikana ei tulla voittaa. Mutta siellä on etuja, on just tämä niin kuin muotoilu. Ja sitten, niin kuin, mitä minä haluan sanoa ihmisille, että jos ei se ole 3D-osaa, niin älä tee sitä tällä tekniikalla. Ja varsinkin metallipuolella, niin tämä on suurta tuskaa. Tämä on ihan hirvittävää tuskaa. Vai arvoisat kollegani Lappeenrannassa hymyilevät siellä kovasti. Joo, meillä on tommoinen muovikone. No näitä nyt on Suomessa paljon enempikin. Otetaanpa siitä sen enempää. No sitten meillä on tommoinen metallikone. Ja itse asiassa VTT:lle tulee tuossa ennen joulua semmoinen kone, missä on sitten titaani ja alumiini. Ja jos mä nyt en ihan hirveän väärässä ole, niin saattaa olla, että tulee semmoinen vähän erinäköinen muovikone ja sitten vielä vähän erinäköinen metallikone tässä jollain tähtäimellä. Mutta nämä on semmoisia juttuja, että silloin kun tulee firmat niissä mukana, niin eli osarahoitteina, niin se on vähän vaikeampi kertoa ihan kaikkea. Mutta tuossa on pari hyvää esimerkkiä. Oikein ylhäällä on meidän tekemä osa. Olisi kohtuu niin hankala koneistettava osa. Mutta siinä on niin päässyt asian ytimeen siinä, mitä se AM on. No, alhaalla tuossa vasemmalla on tuommoinen polkupyörän runko. Siis mitä on populaaria on pienoismallit, vanhojen autojen harrastajat, kaikki tämmöinen moottoripyöräily, polkupyöräily. Siellä aletaan tekemään yhä kevyempiä rakenteita. Tarvitaan siis sitä. Sitä oikeasti tarvitaan siellä. Case. Eli miten tehdä täydellinen AM kautta 3D-osa. Eli meidän aikaisemmassa organisaatiossa meidän porukka oli optiset mittalaitteet ja analysaattorit. Ja siellä on fyysikkoja, niitä harvoja paikkoja maailmassa, jotka tekee kaiken. Siellä on fyysikkoja, siellä on kemistäjä, siellä on mekaniikkasuunnittelijoita, meillä on 5 akselia työstökoneita, meillä on pari 3D-laitetta. Sen lisäksi meillä on hirvittävän hieno ja mukava maailmanlaajuinen alihankintaverkosto, koska ei mekään nyt ihan kaikkea tehdä. Mutta toisaalta asiakkaassa ei yleensä kauheasti kiinnosta, kuka sen teki, kunhan se tekee sen asian, mitä sä haluaisit. Eli nyt siinä on päässyt taas fyysikot ja kemistit vallattiin. Ne on keksinyt jostain syystä tämmöisen päänsä. Ja ne oikeasti niin haluaisivat, että se pelaa. No, tässä se näyttää vielä helpolta. Mutta kuka keksi laittaa kaikki linssit vinoon? Ja vielä eri päin vinoon.
nyt alkaa tulee niin kuin vaikeampaa. Ja sitten optiikkaosat yleensä ottaen, ne on hyvin tarkkoja. Ja jotta tästä tulisi kunnon tuska, niin sehän tietenkin pitää asettaa tuommoisen 30x40 sisälle. Eli sen lisäksi, että tuolla on tuo linssi, niin tuossa nyt ei ihan näe, mutta tuolla kiertää semmoinen korkkiruuvin muotoinen jäähdyskanava tuolla ulkoreunassa, siis korkkiruuvin muotoinen. Muutenhan tämä olisi varmaan voinut harkita tehdä jollakin muulla, mutta en ole vielä sen näköistä terää nähnyt, millä koneistetaan korkkiruuvin muotoisia kanavia. Eli siinä on taas hyödynnetty sitä, mikä tämä ajatusmalli on, ja 3 päivää. Se on yksi isoin asia, ei pelkästään se hinta ja laatu, mutta nopeus. Eli niin kuin, mitä mekin tehdään hyvin paljon on nimenomaan se, että optiikkasuunnittelijat on opetettu liian hyviksi. Niin jos se on muoviosa, niin se on huomenna. Jos se on metalliosa, niin on maanantaina, se on torstaina. On se yleensä, mihin ne on niin kuin jo oppineet. Tosin niin myös yrityksetkin, että mitä ne niin kuin sitten miettii, niin on juuri se, että koska me saadaan tämä. No, mitä me, niin kuin, jos minä en kerro teille siitä, mitkä on asian ongelmia, niin tällä esityksellä on mitään hyötyä. Ei yhtään mitään hyötyä. Siis, niin kuin mä sanoin, tämä on semmoinen tietyn näköinen taistelu. Jos te olette ostamassa laitetta, varsinkin metallilaitetta, niin kannattaisi olla tämmöinen niin kuin Meta ja Lappeenranta, tämmöinen yhteistyökumppani, joka on käynyt sen sodan, kun tässä nyt sotaa mainittiin, niin teidän puolesta, eli joka pystyy tekemään teille rämpäpit, joka pystyy tekemään teille niin kuin se, että vaikka teillä on se kone, mutta jonkun täytyy tehdä se ohjelma ja se tapa, millä se tehdään. Eli metallisintrauksessa yleensä ottaen vaativin vaiheessa, oli nätisti sanottu, on tukien poisto. Ja se tukien poisto taas alkaa siitä, että miten päin se kappale suunnitellaan tehtäväksi. Eli nyt tehtiin niin kuin vetosavvoja niin 14 eri suuntaan, jotta nähdään, miten se lujuus muuttuu, kun se on näin tai näin. Ja niin edelleen. Jos joku markkinointimies tulee teille sanoa, että tämähän on helppoa, tämä 3D, ei muuta kuin painetaan nappi, niin sieltähän se tuli ulos. Ei sinne päin. Muovipuolella vähän sinne päin. Metallipuolella pikkusen enemmän tuskaa ja niin edelleen. Ja aina yleensä ottaen metalliosat käsitellään jälkikäteen. Puhallus on perusoperaatio, koska se pinta on aika robusti. Koneistus sen takia, että jos halutaan tarkkoja, johonkin M3 asti menee siitä pienemmät yleensä. Ne vaatii aina jotain jälkikäteen. No mitä nyt sitten ollaan tuolla Oulussa värkkäyty, niin jos tuosta katsoo, niin näette, että on tämmöisiä kuppeja. Niiden kuppien välillä menee tämmöisiä millisiä kanavia ja ne ei ole pyöreitä. Eli tämmöisissä hommissa se niinku pelittää tämä homma. Tämä on tosi muoviosa. No, siinä on taas tämmöisen yhden sormuksen malli tehty ensin muovista. Eli aika ohkone. Siinä on kierteet, niin kuin näkyy, niin heti valmiin. Terttu, tämä me käytiin aamulla vähän perusteellisemmin tai jonkin verran perusteellisemmin läpi. Terttu-nimi johtuu siitä, että suunnittelu aloitettiin Tertun päivänä. Ja siinä on, tämä on patentoitu, minä uskallan tämän nyt teille näyttää. Siinä on niin kuin moottoreita. Eli jos katsotaan tuosta ensimmäisestä ideasta, niin ne ei mahu tonne. Siis suoraan. No silloin annetaan Jarille taiteilijan vapaus ja Jari laittaa ne vinoon. Ja no oikeastaan tuo pohjan muoto on myös semmoinen mukava. Että laitetaan 45 asteen kulmaan tuommoisia venttiilejä ja niin edelleen. Ja tämä nyt liittyy mikrofluidistiikkaan kautta. Sitten Oulussa on semmoinen lekohypejuttu kuin roll to roll tai äly, painoäly tai miksi sitä nyt sitten sanoo Printosen IME. Tämä muuten ei sitten kestä 3 varttiinkin. Näyttää pahasti siltä. Mikä siinä se on? Siinä on se muoviversio. Siis tästähän sitten tehtiin rosterista se varsinainen kappale, joka itse asiassa Jarilla on jossakin tuolla
laukun pohjalla ja varmaan saapi se ripeilöidä, jos joku haluaa. Mutta ensin tehtiin siis tämmöinen muovinen malli, jossa niinku sitten ruvettiin laittaa niitä moottoreita ja katsottiin, että hei, pelaako se nyt ihan niinku sillain, niinku, mikä se ajatusmalli tässä oli. Ja sitten kun se oli, niin sitten tehtiin ensin muovimalliin kaikki, eli tuosta irrotettiin toi kappale. Se kappale ei ole kovin iso. Ja sen jälkeen sitten tehtiin se metallimalli, kun todettiin sillä muovilailla, se toimii. Aika yleinen tapa, myönnän. Eli ensin otetaan muovi, koska se on helpompaa ja halvempaa. Sen jälkeen mennään metalliin, kun halutaan se valmis. No, mitä me tuolla värkkäillään muuta, niin me aloitettiin näistä niin kuin, kaikenlaisista kehikoista ja muista. Ne oli ehkä joskus hauskaa. Nykyään me mennään niin kuin, no, toimivia laitteita, mittalaitteita. Siis kokoonpanot, kaikki pitää tulla. Se ei riitä se malli. Se malli on jossain siellä 5 vuotta sitten. Se oli vielä kova sana. Nyt se voi osin vielä olla sitä, mutta kyllä mä menen mieluummin siihen, että siinä on joku funktio, siis todellinen funktio tässä hommassa. Ja tietenkin kun meillä on optiikkapohjaa, niin siinä ylhäällä on se aurinkokenno, joka tietenkin tulee myös sieltä roll-to-rollista. Eli olisihan se mielenkiintoista, jos alettaisiin tekemään aurinkokennoa euron metri. Saattaisi olla jotain hyötyä vaikka kehitysmaissa tai mökkiasujilla tai jotain muuta. Sitten on tietenkin noin optiikkahommat muutkin ja testaillaan jotain laserleikkausta ja pinnotusta ja paljon muuta. Että vaikka me itse suunnitellaan näitä ja tehdään, niin kyllä se haaste on kuitenkin, tulee sieltä asiakkaalta. Kyllä ne keksii vielä jotain semmoista, mitä me ei ole keksitty. Eli siinä nyt voidaan tehdä sitten kaiken näköisiä viimeistelyitä. Joskus tässä nyt tuli semmoinen yksi keissi, missä oli, että piti saada niin kuin eri värejä, mutta kun siinä jokaiseen STL-malliin, eli tiedostoon pitäisi tehdä oma kerros, niin se vaan on se maalaaminen halvempaa, kun tehdään. Halutaan niitä värejä sinne. No niin, mitä niin jatkossa tapahtuu, niin aletaan yhdistelemään teknologioita, eli sitä me tehdään tällä hetkellä. Esimerkiksi tuo ruiskupuristushommat ja niiden insertit ja tämmöiset, niin se on varmaan tällä hetkellä se kovin. Sitten on niin kuin räätälöidyt linssit, just sanotaan siihen aurinkokennon tai vastaavan rakennon, mutta laitetaan sinne ledit painamalla. Ja sen jälkeen jokainen linssi voi olla erilainen ja ne laitetaan siihen päälle ja saadaan kohdevalaistusta ja niin edelleen. Mitä muuta, niin me nyt ollaan sillai periaatteellisesti luvattu, että me ei kauheasti härpitä tuonne medicalille, eli varsinkaan hammas- tai yleensä lääketieteen puolelle, eikä autoteollisuuteen, mutta no, ei sitä oikein voi välttääkään. Sitä vaan täytyy tehdä. Ja 3D-tehoelektroniikka olisi semmoinen melko mielenkiintoinen aihe, kun nämä nykyään niin ne on kaikennäköisissä puhdastiloissa ja niin edelleen, mutta jospa sieltä päästäisiin pois. Se olisi vähän halvempaa. Sana halpaa esiintyy aika monesti. No, mitä voidaan tehdä tuossa? Nyt on yksi ihan oikea mittalaite, itse suunniteltu, itse tehty, toi runko ei. Ja niin kuin mä sanoin, niin minusta ne mallit ja niin kuin tämmöiset, ne on niin kuin vähän eilispäivää jo. Ja se, mihin kannattaisi keskittyä, niin kuin jos mä nyt Suomessa saisin jotain niin kuin sanoa, on se, että lähdetään siitä tuotekehityksestä, mutta mennään sinne oikeisiin tuotteisiin. Joo, sitten jotain kehityssuuntia, eli tuossa ruokailussa puhuinkin tästä, mikä minun nimellä kulkee 4D. Eli sitten kun te tarvitsette sen uuden maksan tai munuaisen, niin tehdäänkin täällä. Eli tällä hetkellä pääsovellutus on se, että jos sulla on paha palovamma jossakin kädessä tai jossain, niin skannataan se sun käden muoto, tehdään tuollainen niin kuin keinotikoinen iho tavallaan, ja se alkaa reagoimaan sun niin kuin nesteiden lumin, se on muitakin nesteitä kuin veri kanssa, ja se tavallaan sulaa tänne, sitä ei poisteta sieltä. Se on siis ihoa. Se on vaan keinotekoista ihoa.
sitten on kipsikone, on näköjään tuossa yksi ja sitten tuommoinen mielenkiintoisen näköinen muoviosa, jolla olikohan siinä mitään funktiota. Joo, Oulussa päin Lammikolla ei kauheasti ainakaan näillä keleillä pärjää, mutta on. Siis nämä on nämä fashion- ja korupuolen jutut, niin ne on melko hypeä. Mutta metallipuolella tosiaan niin kuin se ensimmäinen ja jälkimmäinen vaihe on vaikeimmat. Eli suunnittelu ja tukien poisto, koska jos et sä suunnittelussa huomioi tukien poistoa, niin todennäköisesti sä oot ongelmissa. Ja sen takia esimerkiksi meillä toteutustapa on pääasiallisesti se, että siinä on mukana se koko ketju. Koska muuten jos joku vaan suunnittelee sen ja heittää sen ohjelmaan ja ohjelma kertoo sulle tuet, niin sitten jos siinä tarvitsee tehdä jotain, niin kuin aina yleensä pitää metallipuolella tehdä jälkikäteen hommia, niin siellä joku kiroilee. Ja tosiaan sanoi, että sä et nyt taas tainnut miettiä mua yhtään. No, näinkin käy. Kuka opettaa, miten tätä oppii? Meillä se oppiminen tapahtuu yleensä sillä, että asiakkaan osat alkaa pikkuhiljaa muovautua aamusiksi. Ei sillä, että siis on ihan hauskaa, kun ne lähettää piirustuksen, että voisitko sä tehdä tämän, mutta se ei ole kovin haasteellista. Sitten menee se mukavuus pois. Ja sitten täydellinen tekesprojekti. Tämä on vielä vähän viritetty versio tuossa. Eli tässä nyt on siis kaveri, joka ajaa polkupyörää. Ne kerää Taiwanissa muovikippoja. Sitten se murskaa ne muovikipot tuommoiseksi muruiksi. Ja muruista se tekee tuommoista foilia ja foilista se tekee osia. No, mitä tähän tietenkin pitäisi lisätä on se, että koulussa tehdään sitä aurinkokennoa, niin toi akku pois. Ja kaikki aurinkokenno toimiseksi. Ja sitten tandemina taakse laitetaan mamu. Polkeen sitä pyörää saadaan lisää tehoja. Siis CO2 ja kaikki, siis voiko tätä parempaa projektia tehdä? Tosi joku jo on hyvin aloittanut, mutta meillä on vielä parempia ideoita, miten tämä saadaan aikaiseksi. Se on hyvä tekniikka, jos sitä viittii opiskella käyttää järkevästi. Ja no, me tehdään kaiken näköisiä, tuolla on kaiken näköistä aika paljon LED-stringiä, sitten siinä on semmoista niinku, tai semmoista, jolla ei ole mitään käyttötarkoitusta, koska me vaan halutaan testata se. Eli esimerkiksi tuossa ylhäällä näkyy tuommoinen ihan ylimpänä oikeastaan keskellä tuommoinen osa, niin se on hybridimateriaali, eli siinä on sukkahousu ja alumiini sotkettu sekaisin ja saatu hybridimateriaali, joka ei hapetu. Ja siinä mitä me tehdään, niin tämä on hieman muokattu, ei ihan virallinen kalvo, mutta kyllä me aika hype-kavereita ollaan. Siinä se minun juttu oli. Kysykää nyt sitten, jos ei